Seinäjoen yliopistokeskus. Takanamme oleva puukerrostalo valmistui viime kesän asuntomessuille. Se edustaa modernia puurakentamista. Miten voit, Katja, kuvailla modernia puurakentamista? Modernilla puurakentamisella tarkoitetaan esimerkiksi pitkälle kehitettyjä teollisia prosesseja, jotka mahdollistaa rakentamisen nopeuden ja esimerkiksi kerrostalojen tuotannon kaupunkialueille, mikä sinällään on linjassa kestävän kehityksen tavoitteiden kanssa esimerkiksi, jolloin saadaan aikaan positiivisia hiilensidontavaikutuksia myös rakentamisessa. Voitko kertoa käytännön esimerkin puurakentamisen hiilensidonnasta? No, esimerkiksi kun verrataan nykyaikaista passiivikerrostaloa, joka on tehty puurunkoisena, vastaavanlaiseen kerrostaloon, joka on tehty betonirunkoisena, on puurunkoisen kerrostalon hiilensidontavaikutukset noin 8 kertaa suuremmat kuin vastaavalla betonirakenteisella. Nyt on puhuttu kerrostalorakentamisesta, mutta miten sä, Jorma, näet pientalorakentamisen ja pientalomarkkinoiden uusiutumismahdollisuudet? Erittäin mielenkiintoiseksi asiaksi on nousemassa puurakennusten siirrettävyys. Sehän ei ole uusi asia. Esimerkiksi Etelä-Pohjanmaalla 1700-1800-luvuilla talonpoikaiset hirsitalot rakennettiin kestämään sukupolvelta toiselle. Ja suurin osa tuon ajan hirsitaloista on siirretty paikasta toiseen ja monet useankin otteeseen. Voisitko kertoa jonkun käytännön esimerkin? Esimerkiksi Äänekosken biotuotetehtaan rakentajille tehtiin 250 moduuliasuntoa. Nyt kun tehdas on valmistumassa, niitä ollaan parasta aikaa siirtämässä Uudenkaupungin autotehtaalle lisättynä 100 uudella asunnolla. Ja myöhemmin niistä moduuleista voidaan rakentaa isompia pientaloja. Tulevaisuudessa ihmisten siirtyessä työn perässä paikkakunnalta toiselle voi muuttokuorman mukana olla siirrettävä pientalo. Se olisi myös kansantalouden kannalta hyvin tärkeää. Puurakentamiseen liittyy sitten merkittäviä markkinamahdollisuuksia, mutta esimerkiksi pientalorakentamisen osalta tarvitaan muutoksia rakennuslupakäytäntöihin, jotta ylimääräiseltä byrokratialta vältyttäisiin, jos rakennuksia halutaan siirtää. Seinäjoen yliopistokeskus.